No niin, morjes, se olisi nyt torstai. Kello tulossa pian 10. Mä ajattelin kuvailla taas tämmöisen pienen videon. Mulla saattaa olla nämä silmäaluset vähän turvoksissa. Kiitos siitä pölyyn. Mä oon yrittänyt rasvailla niitä kyllä joka ilta. Sillä, että mä hieroisin niitä ihan umpeen. Mulla oli viime vuonna sama juttu. Mä luulin, että se johtui noista vitun rokotuksista, mutta kyllä se varmaan tämä siitepölysysteemi sitten on. Mutta ei siitä sen. Ollut muuten semmoista aikamoista kevätväsymystä ilmassa. Mun on pitänyt kuvata video jo parina päivänä. Mä en ole saanut aikaiseksi. Mä en ole saanut myöskään aikaiseksi oikein pitää yhteyttä kenenkään. Eli jos tämän kautta näette, niin sori, ei mitään henkilökohtaista. En ole jaksanut vastata viesteihin tai muuta. Ollut vaan jotenkin niin väsyneet ajat. Ja semmoset, niin kun mä en ole jaksanut oikeastaan pitää yhteyttä muuhun kuin naisystävän päivittäin. Ja se on sit siinä. Hän on huomenna tulossa taas käymään ja oli viime viikonloppunakin. Ja, se meni ihan okei. Katsottiin vähän leffoja ja semmoista perus koti-iltameininkiä. Ja, mä en oikeastaan tällä viikolla mitään ihmeellistä tehnyt. Mä oon, oliko se tiistain, vaihdoin kitaran kielet. Vuosihuolto niin sanotusti. Sitten mä siivoilin vähän kaappeja. Mutta siinä se sitten aika pitkälti on ollutkin. Ja mä ajattelin, kun mulla striimissä joku henkilö, valitettavasti mä en muista nyt nimeä tähän hätään, kyseli DVD-hyllyn tsekkausta. Mä tein tuolla hänen tsekkausvideon silloin aikoinaan 2017 muistaakseni. Oli jotain meikäläisen ensimmäisiä videoita, mutta se oli aika nopea semmonen. Vanhalla digikameralla tehty kuvaussysteemi. Mä ajattelin, kun sitä kerran on pyydetty, ja nyt kun mä oon luopumassa kuitenkin, mä oon myymässä suurinta osaa noista DVD:stä pois, niin mä ajattelin, että voidaan nyt tehdä semmoinen vähän syväluotavampi tsekkaus näistä. Mä sen verran tein etujuttuja, että mä laitoin ne jo tohon valmiiksi, että voidaan lähteä sitten katselemaan niitä pian läpi. Ja tää tuli just siinä mielessä hyvää aikaan, että mun pitää muutenkin noita käydä läpi. Ja sitten mä en oikein, kun mulla on semmoinen tasapaksu elämä tällä hetkellä, mulla ei oikeastaan ole tapahtunut mitään paljon kerrottavaakaan. Niin tää on nyt ehkä hyvä toteuttaa tässä vaiheessa, kun on tämmönen taiteellinen lainausmerkeissä, semmoinen tietynlainen umpikuja menossa. Eikö se aina sillä lailla, että siinä vaiheessa, kun ideat meinaa alkaa loppua, niin sitten aletaan palaamaan vanhoihin juttuihin. Mulla se näköjään tapahtuu nyt. Mä kävin tänään kaupassa. Mä sorruin nostamaan muutama oluen, joten mä otan tähän kaveriksi pari pisseä. Sitten lähdetään pläräämään noita läpi. Ja sellaista. Tosiaan tässä talossa piti olla joku julkisivuremppa. Tein ainakaan tätä taloa vielä hääräillyt. Mä vaan pyörän vieresten talojen vieressä. Mä en tiedä mitä vittua, mutta eipä se mua liikuta sen enempää. Lähdetään tsekkaamaan DVD:t nyt läpi ja ei pidetä mitään kiirettä, tsekataan ihan rauhassa. Tosiaan jos sieltä löytyy jotain sellaista, joka jotain kiinnostaa ostomielessä, niin kaikki mä en oo myymässä musajuttuja, enkä myöskään sellaisia, mitä mä oon saanut lahjoituksena, koska mun mielestä se olisi jotenkin eettisesti ihan vitun väärin. Mut suurin osa näistä, varsinkin kauhujutuista, niin niistä mä oon valmis luopumaan. Eli jos tulee jotain mielenkiintoista vastaan, sovitaan hommista sitten. Nyt lähdetään kurkkimaan ja Lähetään skurkkiin tässä vaiheessa. Mä en tiedä, että tämä ei tunnu nyt jotenkaan yhtään luontevalta taas kerran tämä homma, mutta näköjään niin mitä mä oon vittu tehnyt tätä hommaa 5 vuotta ja se ei kyllä näy yhtään mistään, mutta tässä on ensimmäisen tämmönen Slash-niminen leffa.
Muistaakseni Niilo 22 sai tämän myös lahjoituksena joku kerta. Ja mä en tästä paljon mitään muista muuta kuin, että tässä oli pari X-Files-näyttelijää messissä. Tämä kertoo sellaisesta rockibändistä, joka joutuu sitten kokemaan kaikkea karmeeta. Ja sitten löytyy Stepfather, eli isäpuoli 80-luvulta. Tämä oli ihan jees muistaakseni myös. 87. Ja sitten tämä, mistä mä nappasin muunneltuna tämä oman nimimerkkini, eli American Psycho. Ja tästä leffasta niin varmaan kaikki ainakin Ylilaudan nyymit tietää jotain, koska tästä on jonkin verran meemejä tehty 2000 vuodelta. Trilleri. Sitten löytyy aito ja alkuperäinen manaaja 70-luvulta. Tämä on ennennäkemätön versio. 127 minuuttia. Tällainen. Ja sitten on näitä tupla-DVD:itä. Tässä on Brainscan ja The Calling. Eli käytännössä näistä löytyy. Ai niin, ne oli saman levyn itse asiassa nämä molemmat leffat. Nämä on kuitenkin näitä julkaisen jo, missä on kaksi leffaa yhdessä. Muistaakseni toi Brainscan oli ihan okei. Sitten löytyy Käärme ja sateenkaari. Tämä on Wes Cravenin leffa. Joku pitää tätä jonkinlaisena klassikkona jopa. Ja sitten totta kai yksi klassikko, Poltergeist, 25-vuotis juhlajulkaisu. Ja mä en nyt ole ihan varma, mitä tämä juhlajulkaisu pitää oikein sisällään verrattuna alkuperäiseen. Mutta ainakin tässä on ekstroja sitten messissä. Ja sitten löytyy taas näitä kahden leffan paketteja, eli Kauna 1 ja 2. Nämä on näitä jenkkiversioita siis. Kannattaa muuten katsoa japsit, ne on paljon parempia. Tässä tosiaan pari DVD:tä. Ja Hammaslääkäri 2. Tää löytyy Kokemäen kirpputorilta joskus aikoinaan, kun mä olin teini-ikäinen, maksoi 5€. Nykyään tämän DVD-arvo, niin se on pikkusen isompi. Ainakin mitä Huutonettiin katsoa. Mulla oli aikoinaan VHS tää 1, mutta mä lahjoitin sen pois. Tää kertoo semmoisesta tappajahammaslääkäristä. Aika tiivistetysti. Ihan ok leffa. Ja sit löytyy taas yksi legenda, eli Uhrilampaat. Special Edition. Tämä sisältää jonkin verran ekstroja. Tästä löytyy tämmönen lehtinen. Lehtinen ja sitten kaksi DVD:tä. Vitu hyvä leffa. Kannattaa tsekata, jos ette ole nähnyt. Kyllä tämän pitäisi jokaisen olla nähnyt, joka leffoisi dikkailla, mutta kuitenkin. Ja sitten on Texasin moottorisahamurhat. Harmi vaan, että tämä on Ruotsi kansilla. Tuosta sönkötyksestä saa mitään selvää. Tämä on kahden levyn special edition. Tästä löytyy tosiaan suomitekstit. Suomitekstit. Ja tästä löytyy myös tämmöinen kirjanen messistä. Ja kaksi DVD:tä. 70-luvun klassikko.
Klassikkoleffa. Ja sitten on tämä Stephen Kingin legendaarinen Uinuinu lemmikkini. Tämän kautta mä tutustuin Ramonesiin aikoinaan, jonka kautta mä sitten innostuin soittelemaan itsekin. Ja sitten löytyy Uinuinu lemmikkini 2, jonka tosiaan täällä päällipuolella lukee, Uinu lemmikkini. Mä en tiedä, tää on aika nopeasti tuotettu tää kansi ainakin, tai tää julkaisu, koska ei ole ilmeisesti hirveästi oikolukuun kiinnitetty huomioon. Mutta tää on tosiaan, no, kakkososa Uinuinu lemmikkini -leffalle. Ja mikäs täältä sitten tulee? Kingin Maissilapse 2. Tästä mä en muista edes paljon mitään. En muista nyt kyllä, että onko ok vai millainen. Ja sit löytyy Maissilapset 5, Kuoleman pellot. Tästäkään mä en muista oikeastaan yhtään mitään. Muistan tästä elokuvasarjasta sen ekan osan parhaiten. Ja sitten on John Carpenterin Prince of Darkness, eli oliko tää nyt Pimeyden prinssi suomennettuna. Tässä on enkku kannet, mutta muistaakseni, joo, tästä löytyy suomiteksti kuitenkin. Tää oli ihan jees leffa. Ja täältä tulee sitten Ghost Ship, eli aavelaiva. Tässä ei ole suomitekstejä. Tai joku jenkkijulkaisu oletettavasti. Muistaakseni aika tasapaksu. Tasapaksu leffa. Ja The Happening ja 28 viikkoa myöhemmin. Eli tämmönen kahden leffan yhdistetty systeemi jälleen kerran. Täällä on tosiaan kaksi levyä, eli molemmat leffat omilla levyillään. Ja mihinköhän sitä sitten mentäisi? Täältä löytyy Kubrickin Hohto. Kuuluu myös sivistystietoon. Shining. Jack Nicholson tekee ihan helvetin hyvän roolin tässä. Sitten löytyy Hohto minisarja, joka niin kuin mukailee enemmän sitä alkuperäistä kirjaa. Tämä oli muistaakseni kolmeosainen. Täällä on jotain levyynäköjä irti. Joo, se oli vaan pölyä, ei ollut onneksi naarmuttunut. Ja tässä on tosiaan niin kaksi levyä. Tässä on varmaan se eka osa ja tämä on sitten käännettävä DVD, mikä on aika jännä. Eli tästä löytyy sitten niin kakkos- ja kolmososat. Sitten toki tämmönen lehtinen. Tämä oli ihan jees. Vaikka näyttelijäsuoritukset ei ollut mitenkään niin verrattavissa tuohon itse leffaan, mutta kuitenkin. Sitten löytyy Night of the Living Dead 68-luvulta, muistanko väärin, ruotsikansilla. Joo, 68. Mustavalkoinen zombiklassikko, Romeron leffa tämäkin. Ja sitten tämän jatko-osa, Dawn of the Dead. Tämäkin on ruotsikansilla.
käsi juttuu tuohon ostoskeskukseen. Ja... Niin näissä tosiaan on näissä, vaikka on ruotsikannet, niin suomiteksti kuitenkin olemassa. Ja... Tämä on tämmöinen parilevyn versio, plus että tässä on tämmöinen lehtinen mukana. Tässä on lyhempi versio leffasta ja sitten on pidempi versio. Mitenköhän nämä pituudet menee? Toinen on 2 tuntia 19 minuuttia ja toinen on tunti 57 ja ekstra materiaali on tunnin edestä. Sitten tämä kolmonen Day of the Dead. Tässäkin on ruotsikannet valitettavasti. Asiallinen leffa. 85 vuodelta, muistanko oikein. 85. Mulla on hyvä vuosiluku muisti näköjään. Sitten aito ja alkuperäinen Hellraiser. Clive Barkerin System Collectors Edition. Oliko tää 87 vuodelta? Kautta muistanko oikein. 87. Voi jumalauta. Mä en muista mitään tärkeitä vuosilukuja, mutta nää mä muistan. Mutta joo, tää on hyvä leffa. Suosittelen katsomaan mieluummin kuin remakein. Sitten on Hellraiser 2. Tää oli muistaakseni myös ihan jees. Sitten on Hellraiser Bloodline. Tää on nelonen sitten. Mun mielestä tässä vaiheessa alkoi tasoja vähän ehkä laskemaan, jos mä oikein muistan. Mä jostain kirppikseltä joskus löysin ja nappasin sit messiin. Ja no oli mulla näköjään Hellraiser kolmonenkin sitten. Mun mielestä tähän elokuvasarjaan pätee se, niin kuin moneen muuhunkin elokuvasarjaan, että 3 ekaa osaa on parhaita. Tai 2 on parhaita ja 3 on vielä ihan ok. Ja sen jälkeen alkaa alamäki. Joo. Ja sitten löytyy Psycho Collection. Tässä on psykoleffat ensimmäisestä neloseen, eli 60-luvun versio. Ja sitten toi TV-elokuva, muistaakseni, mikä on julkaistu. Oliko se TV-elokuva? No kuitenkin. 90-luvun tuotos. Sitä on aika vaikea löytää suomiteksteillä. Mistä tulikin mieleen, että tämä on jotenkin jännä siitä, että tässä Psyko 1:ssä tuossa 60-luvun versiossa, niin siinä ei ole suomitekstejä. Mä en ymmärrä minkä takia, koska tämä on kuitenkin boksi. Mutta kaikista muista 3 kyllä löytyy sitten. Ja tämä on tosiaan tämmöinen pakkaus. Ja sit löytyy 98 vuoden, onko tää 98 vuodelta? On se 98. Tää ensimmäisen Psykon remake, mikä on käytännössä uusilla näyttelijöillä ja väreissä sit sovellettu nykyaikaan. Käytännössä kohtaukset menee 1:1. Alkuperäisen kanssa. Tää on aika surkea. Mutta joo. Ja ruotsi kansilla vielä kaiken lisäksi. Hyi. Mä en tykkää tosiaan ruotsin kielestä yhtään. Kiitos koulun pakkoruotsin. Sen takia mä sanon hyi. Sitten on Pride of Reanimator. Eli 2. tälle legendaariselle Reanimator-sarjalle. Tämä oli ihan jees myös. Tykkäsin kyllä kaikista 3, mutta DVD mun löytyy ainoastaan tämä 2. Tästä saattaa tulla muuten nyt vähän pidempi video. Toivottavasti ei haittaa. Tai no vitunko väliin sillä. Mä uppaan tää kuitenkin tällaisena. Ja sitten mennään tähän House of the Haunted Hill. Eli tällainen leffa. Muistaakseni ei hirveän erikoinen.
teki teininä huomattavasti isomman vaikutuksen kuin täysikäisenä. Sitten löytyy tämmönen, tää oli joku ihmissusileffa muistaakseni, Dog Soldiers. Nautittavin ja räjähtävin kauhuelokuva Evil Deadin jälkeen. Tästä mä en muista paljon mitä, mä ostin tän teini-ikäisenä jostain. Joo, tällainen. Ja sitten löytyy tämä, minkä mä sain joku kerta lahjoituksena, Avainpakoon. Mä en muistanut tätä vieläkään tsekata. Tämä pitäisi jossain vaiheessa ottaa katsontalistalle. Sinänsä vähän oloa, mutta jäänyt tsekkaamatta. Tämä pitää kyllä katsella. Tätä on monet kehunut. Sitten löytyy Hämärästä aamunkoittoon 2. Mulla oli jossain vaiheessa ykkösosakin, mutta mä myin sen sitten. Jossain vaiheessa varmaan teini-ikäisenä. Tässä on tämä kakkososa sitten, Texas Blood Money. Ja sitten on Hämärästä aamunkoittoon 3, The Hangman's Daughter. Sitten löytyy Bruiser. Tämä hommasi aikoinaan, koska tässä oli Misfits-bändi pienessä osassa. Tämä on joku, mikä vitun Dutch, onko toi Tanska? Onko se Tanska? No tämä on kuitenkin joku tämmöinen versio. Sitten tässä oli, muistaakseni tässä ei ollut tekstityksiä englanniksi tai mitään. Tuossa lukeekin subtitles. Dutch. Miten se lausutaan? Kuitenkin tällainen löytyy. Tämä varmaan menee jo melkein harvinaisten listaan, ainakin Suomen mittapuussa. Ja sitten on, mä en tiedä mistä mä tänne on saanut. A Good Day to Die Hard. Tästä ei sen enempää, koska mä en muista yhtään, että mistä on tullut. Sitten löytyy Sinister, kauhuleffa muistaakseni, tää oli ihan ok. Mä ostin joskus Huutonetistä tämän itselleni. En muista koska, mutta oli ihan jees leffa. Sitten on Painajainen Elm Streetillä boksi. Nämä kannet on vähän kärsinyt. Mä joskus lainasin tätä yhdellä tyypillä, sit me oltiin pussikaljottelemassa yhdessä paikassa. Se palautti sen ja mä heitin tämän pussiin, missä oli tyhjiä kaljatölkkejä. Ja sieltä oli totta kai vuotanut jotain kaljavöhönää sitten, mikä vähän oli rypistänyt näitä kansia. Mutta nämä itse DVD:t on hyvässä kunnossa ja tässä on niinku kaikki nämä alkuperäiset leffat. Eli siis 7 leffaa ja sitten löytyy extra DVD. Ja se on tosiaan tällainen pakkaus. Ja jos tätä lähtee myymään, niin kansista sitten pieni alennus totta kai, mutta niitä leffat on katsottavassa kunnossa, ne on testattu ja näin edespäin. Ja sit otetaan vähän koomenu olutta. Ja sit taas lähdetään etenemään. Evil Dead, 81 vuoden klassikkoleffa, special edition. Ruotsi kansilla näköjään tämäkin. Joo. Joo. Sisältö näyttää täältä. Tässä on pieni kirjainen messissä kanssa. Mistä löytyy englanniksi sitten? Kaikkein jännää.
sellainen. Tämä on joskus aikoinaan, en muista onko hommannut jostain videovuokraamusta, silloin kun semmoinen Harjavallas vielä oli vai onko Huutonetista, mutta kuitenkin. Sitten on Evil Dead 2 DVD, Dead by Dawn, Suomi kansilla. Tässä on ihan kivasti ekstroi myös messissä. Hyvä leffa, suosittelen. Ja sitten on Army of Darkness, mikä on Evil Deadin NS3-osa. Ja tämä niin sijoittuu sitten johonkin ritariaikaan. En mä tiedä, onko tämä niinkään kauhua, mutta tämä on tätä. Tämä on ihan hauska elokuva, suosittelen. Sitten löytyy Omen DVD-boksi, eli Omen Ultimate Collector's Edition. No näköjään väärinpäin, mutta tästä löytyy ensimmäinen Omen, eli Ennustus, toinen Kirous, Omen 3, 7 Tikari ja Omen 4, Riivajan paluu ja sitten Omen Remake. Eli uudelleenversiointi 2000-luvulta löytyy myös tästä messistä. Tosiaan kannet on tällaiset. Tässä on tämä ensimmäinen 20-vuotias juhlajulkaisu. Tässä on kaksi levyä. Toisessa on enemmän ekstroja ja toisessa sitten itse leffa. Sitten on tämä Omen 2. Se on tämän näköinen. Ja sitten on kolmonen. Ja nelonen. Tämä taitaa olla joku TV-leffa kanssa alun perin. Tämä nelonen meinaa. Se on kyllä Suomenkin TV:stä joskus tullut. Muistan aikoinaan, kun nauhoittelin. Ja sitten on tämä remake. Tämä on 2006 vuodelta. Tässä oli melkein puoli tuntia video mennyt. Tästä saattaa tulla kyllä vähän tämmöinen pidempi katsaus sitten. Nyt kun saisi vielä yhdellä kädellä onnistumaan nämä. Se olisi ihan kiva. Nyt ei mennyt kaikki ihan oikeisiin lokeroihin, mutta korjaillaan sitten myöhemmin. Sitten voitaisiin lähteä tsekkailemaan näitä. Hitto, se mun kaljakin on hautautunut jo jonnekin tonne. Hetkinen, missä vitus? Ai niin, mä laitoin sen lattialle just sen takia, ettei se hautautuisi. Joo, sori, ei mitään. Joo, sit lähdetään tsekkaa täältä. Täältä löytyy Halloween 1 78 vuodelta Ruotsi kansilla. Klassikko. Klassikko isolla klaalla. Ja sit löytyy Halloween 2. More of the night he came home. Eli Halloween 2, tappajan paluu. Sitten on Halloween 3, jossa jostain syystä on Michael Myersin kuva, vaikkei se tässä leffassa esiinny. Mutta Halloween 3, Season of the Witch. Sitten on Halloween 4. Tämä oli... Ai, tämä oli suomi tekstejä. Miksi mä muistin, että olisi ollut ruotsi?
kansilla, mutta joo. Joskus sitä näköjään yllätty jo positiivisesti. Sitten on Halloween 5. Tää oli ruotsikansilla. Halloween 5. Ja sitten on Halloween 6. The Curse of Michael Myers. Joo. Tämä on varmaan ihan teatteriversio. Tästä ei löydy suomiteksteitä. Tämä on ihan joku jenkkijulkaisu. Ja sitten Halloween H20. Aikoinaan kun tämän näki, niin monet tyypit sanoivat H2O, mutta se on H20 oikeasti. Onko tämä 98 vuodelta? Nyt taas jännitetään, muistanko vuoden oikein. Mistä se löytyy? Mitä helvetti? 91. No joo. Joskus muistaa vähän. Mut joo, tämmönen kuitenkin. Ja sitten Halloween Resurrection. Onko tää 2002 vuodelta? Muistanko oikein? Tää oli muuten aika paska. Paska leffa. Eikö toi Miramax on 91 vuodelta? Miltä voi olla itse leffa sitten? Tää on järsyttävää tämmöiselle vuosilukufriikille, kun joutuu kaivamaan niin saatanasti. No joo, ei voi mitään. Ei lähdetä nyt jumittamaan kuitenkaan tämmöisiin autistisiin juttuihin. Mut joo, tällainen. Ja sit löytyy Sav 1. Savit on hyviä leffoja, mä dikkaan jotenkin. Joo. Joo. Tällainen. Ja sit löytyy Sav 2. Ja Sav 3. Ja nelonen, Sav 4 siis. Sitten, oliko tää vitonen? Joo. Eli Savi Vitonen, ohjaajan versio tai ohjaajan leikkaus. Ja sitten tää oli vissiin kutonen. Mä en muista näitä roomalaisia kirjaimia aina. Ihan täysin. No, kuitenkin. Ja sitten Sav, the final chapter, unrated. Ja sit lähetään. Mä näet yllättävän paljon, mutta läpi on käynyt. Oliko mun kaikki kauhut melkein tossa? Aika jännä. Mitäköhän me sit lähettäis?
tsekkaamaan. Jaha, nyt leviikö Jokisen eväät? No, ei se haittaa. Ei se haittaa, sano Annikki Tähti, kun vähän liukastu. Nää näitä kotimaisia sitten, mitä mulle on eksynyt vähän sieltä sun täältä. Joitain joululahjaksi ja sitten joitain jostain muualta. Varasto 2. Nää käydään nyt läpi vähän nopeammin, koska mä en oikein osaa kotimaisia analysoida sen paremmin. Ja sit löytyy Siivoton juttu. Tää on legendarinen leffa. Tietäjät tietää. Ja sitten on Pussikalja-elokuva. Raja 1918. Mä en edes tiedä, onko mä tsekannut tätä. Mä en muista nyt ihan varmaksi. Ja sit Uuno Turhapuro, This is my life. Tässä oli mielenkiintoinen muuten tää kommenttiraita. Jos dikkaa yhtään Turhapuroista, niin kannattaa tsekata kommenttiraidan kanssa tää leffa. Sieltä löytyy tosi mielenkiintoisia taustajuttuja, kun tässä on paljon klippejä noista vanhoista Uuno-leffoista. Niin Vesku kertoo sitten aika paljon niin kaikkea niihin liittyen, kaikkia muistoja. Sitten on Saimaa-ilmiö. Tämä menee muuten musa. Mulla olisi pitänyt laittaa tämä tuohon musa-systeemiin, mutta joo. Tämä kertoo tästä kiertueesta, missä oli mukana Juise, Eppu Normaali ja Hassisen kone. Se kattiin tämän naisystävän kanssa yksi viikonloppu myös. Uudestaan. Tämä on ihan asiallinen. Suosittelen katsomaan. Ja sitten tämä Iskelmäprinssi, mikä tämä on muuten ihan perseestä. Mä en digannut tästä yhtään, vaikka musiikkimies olenkin. Sitten on Kaappari. Kertoo tuosta lentokonekaappaajasta. Tämmönen komediallinen, jonkinlainen, tositapahtumiin perustuva leffa. Ihan katsottava. Ja sitten on joku Sovinto, minkä mä oon kanssa saanut jostain. Ja muistaakseni mä jätin tämän. Mä katsoin tätä ensimmäisen 10 minuuttia, mutta sitten kun ne alkoi solkottaa koko ajan Ruotsiin, mä vedin tämän pikakelauksen läpi. Ja sitten kun se Ruotsi vaan jatkui, niin mä en pystynyt katsoa tätä leffaa. Eli mulla on tää kokonaan edelleen katsomatta ja olen valmis luopumaan kyllä mielelläni tästä Riippakivestä ihan koska vaan. Ihan hirveetä. Ruotsi pilaa päivän kuin päivä. Vaikka leffana olisikin ihan hyvä, niin se vitun solkotus on ihan hirveetä kuunneltavaa. Ei pysty nauttimaan. Ei sitten ollenkaan. Ja sitten tämmönen aika häirintynyt suomalainen leffa, Häiriötekijä. Tää oli ihan hauska. Mustalla huumorilla kyllästetty komedialeffa. Ja totta kai legendaarinen Poliisin poika pitää löytyä. Tässä on montaa kuolematonta lausetta, joka on jäänyt vielä elämään nykyhetkeenkin. Tuntematon sotilas 2017 siis, piti sanoa alun perinkin, mutta joo, uusinta versio kuitenkin. Tämä oli ihan ok remake. Sitten Luokkakokous, tästä ei nyt varmaan tarvitse paljon mitään sanoakaan. Sopii silloin, kun on juonut itsensä jalattoman kuntoon ja haluaa tsekata jonkun leffan. Jos on täysissä järjissään, niin en tiedä, lähtisinkö suosittelemaan.
Joo. Sitten voitaisiin mennä tällä musapuolella. Tässä on tämmöinen Bikini Bandits. Tämä ei sinänsä ole musaleffa, mutta tässä on Dee Dee Ramone. Se esittää, mikä se oli? Piispa. Oliko se piispa sitten, missä se tappelee saatanaa vastaan. Ja tämä on loppuun myyty painos. Tätä ei suomiteksteillä on julkaistu. Bikini Bandits. Bandit Experience, ja tässä on kaksi levyä. Leffana ei mitenkään hyvä, mutta tai jonkin verran keräilyarvoa kartuttanut. Et joko on jopa valmiita maksamaan tästä yllättävän paljon. Niin kuin, siis laatuun nähden yllättävän paljon. Ja sitten on Punk's Not Dead. Eli tällainen ulkomalainen punk-dokkari. Suomiteksteillä. Tää pitää tsekata joku kertaa uudestaan. Näitä musajuttuja muuten mä en ole myymässä sitten. Paitsi tämän tietysti. Tästä mä oon valmis luopuu kyllä, jos maksetaan tarpeeksi. Mut nää niinku varsinaiset musiikkijutut, ne mä pidän itselläni. Ja sitten on tämä, missä on Harjavallan hieno logo. Erittäin harvinainen. Tämä Metalliaurinkofestareilta kuvattu DVD. Eli vuosittainen Metalliaurinkofestivaali järjestettiin Harjavallassa 30.5.2009 jo 6. kertaa. Näillä festeillä heilui noin 600 hardcoren ja punkin ystävää. Heidän joukossaan oli kasakameroita, joilla taltioitiin tämä DVD, joka sisältää kaiken olennaisen, mitä festeillä ja sen ympärillä tapahtui. Ja tässä itse asiassa nuori meikäläinenkin niin näkyy jossain kaljapussin kanssa hetken. Tässä tosiaan bändit Bolt, Sandhood, Anal Thunder, Cutdown, End Begins, Dream God, Another One Dead, Out of Breath, Cold Inside, Another Sinking Ship, Delta Force 2, Maakuntaradio, Kivesveto Go-Go, Ill Omen, Ali Gods ja Crucial Inch. Mitäs näin tuohon? Sitten löytyy Ramonessa Raava. Tällainen paljon live-systeemiä sisältävä dokkari Ramonesista. Mitäköhän kaikkea tämä pitää sisällä? Näissähän ei ole suomitekstiä sitten näissä Ramones-jutuissa. Jostain syystä niitä ei ole suomennettu hirveästi. Hyvähän tämä näyttää, tämä itse DVD. Oliko täällä jotain jännää mukana? Täältä löytyy näköjään joku lehtinen. Joku lehtinen löytyi. Mä olin silloin kanssa joku teini-ikäinen, kun mä tämän hommasin. Nykyään kaikki näkee niin kätevästi YouTubesta tai jostain, ei ole tullut DVD:tä kyllä. Monta kertaa sitten viime aikoina tsekkailtua. Se on tavallaan surullista. Sitten löytyy Ramones It's Alive 74-96. Tupla DVD. Tässä on näitä live-keikkoja paljon. Tai siis ei kokonaisia keikkoja, vaan itse asiassa semmoisia koosteita kautta pätkiä niistä. Siinä on muun muassa Provinssi Rock-festivaaleilta, 88 vuodelta. Jokunen biisi, mulla on, se löytyy itse asiassa YouTubestakin, kokonaisena se keikka. Yle taltioi sen silloin TVC ja radioon. Siinä oli muun muassa muuten Aki Sirkesalo Vainaa haastattelemassa silloin ihmisiä.
Tsekataan tämänkin sisältö sitten. Täältä löytyy myös tämmönen lehtinen, missä on kaikenlaista. Eli tosiaan 2 DVD:tä. Tämä video on kestänyt 46 minuuttia jo pian. Sitten on punk-tauti, joka ei tapa. Tässä on paljon tämmöisiä suomalaisia punk-tyyppejä messissä. Tässä on muun muassa Pelle Miljoona ja sitten Andy McCoy tässä vilahtaa. Sitten näitä nuorempia HC-tyyppejä. Ja sitten on Lättä Kohu 63 muistaakseni ainakin. Tästä löytyy muutama semmoinen extra biisi myös DVD-extroista. Sieltä löytyy muistaakseni joku Karanteenin kappale ja sitten Pelle Miljoonan Leipäjonossa on tunnelmaa live-veto, joka ei sitten päässyt tähän itse dokkarimessiin. Sitten on Pertti Kurikan nimipäivistä kertova kova sika juttu. Tämä on mitä vitun kova dokkari, mä suosittelen kattoa. Dikkaan. Täältä löytyy tämmönen tulostettu, mutta Pertin päiväkirjasta otettu lappunen. Töissä on Lauri ja Kalle ja Pertsa ja Sami ja Marko ja Kari ja Juha ja Toni ja Taru. Nyt on musiikki ja saimme ruokaa. Nyt kotiin, Pertsa. Sain ruokaa, vittu. Perkele Lasse. Saatana helvetti. Töissä on Teukka ja Kalle ja Lauri ja Leo ja Pertsa ja Sami ja Marko ja Kari ja Juha ja Toni ja Taru. Disco DJ on Pertsa. Saimme ruokaa, diskomusiikkia, Karlo ja Markku musiikkia. Nyt kotiin sain ruokaa, on musiikkia, Rauni on kiva tyttö, voi helvetti, että Sami Helle on kiva jätkää. Kannattaa katsoa mun tätä jatko-osa, toka sika juttu myös. Se oli oikeasti ihan viihdyttävä. Sitten on Sid and Nancy. Tämä kertoo tuosta Sex Pistolsin basistista, Sid Viciousista ja sitten hänen tyttöystävästään Nancy Spungenista. Tässä ei ole suomitekstä. Tämä on semmoinen elämäkerta-elokuva. Jonkin verran otettu varmaan vapauksiin, mutta kuitenkin. Mä tykkään tästä leffasta. Tää on mun mielestä. Siis tää on todella tavallaan surullinen, viihdyttävä ja voisi sanoa, että aika raakakin jossain mielessä. Suosittelen katsomaan. Ja sitten on Ramones End of the Century. Tää on semmonen ihan kunnon dokkari Ramoista. Tässäkään ei oo suomitekstejä. Tämä on Suomi TV:ssä näytetty, muistaakseni joskus kyllä suomitekstillä, mutta vissiin ei ole DVD:ssä olemassa kyllä. Tai DVD:tä suomitekstillä. Alkaako mun ääni loppuun? Pitää ottaa lisää kaljaa. Ja sitten on The Ramones, Please and Dreams, The Essential Albums of All Time. Rock Milestones. Mä en oo ihan varma, onko tää niinku, mä löysin tää jostain kirpparia, kun musta tuntuu, että tää on joku semmonen, tää ei oo ihan niinku virallinen julkaisu edes. Musta tuntuu, että tästä ei bändi tai levyyhtiö saanut mitään rahaa, mut silti tällainen on olemassa. Tässä on jotain haastatteluita ja sit jotain live-systeemeitä. Luulen, että tää on semmonen puolipiraatti, mitä myydään niinku käytännössä jossain paikoissa julkisesti, vaikka ei saisi.
Vähän niin kuin Anttila aikoinaan. Oliko se Anttila, mikä myi bändien DVD:itä aitoina ilman mitään ongelmia, vaikka ne periaatteessa oli laittomia kopioita. Ja sitten löytyy Rock and Roll High School, missä on tosiaan tämä komedialeffa, missä on Ramones esiintymässä. Ja tämä on todella paska leffa. Ramones pelasti tämän. Ja tässä löytyy ekstroista sitten muun muassa jotain live-konsertti Ramonesilta, minkä ne sitten nauhoitti tätä leffaa varten. Mä en tiedä, lähtisikö mä suosittelen tätä. No okei, jos on Ramones-fani, niin kannattaa katsoa. Jos muuten tykkää leffoista, eikä tiedä Ramonesia, niin en suosittele ehkä. Tämä ei todellakaan mitenkään niin kuin lyömätön, mahtava ja hulvaton, niin kuin tuossa sanotaan. Tämä on niin kuin paska leffa, missä sitten Ramones tekee sen pelastuksen. Tämä ei ole niin kuin ihan sietämätön. Ja sitten kun mennään näihin Anttila-juttuihin, niin tämä vissi on just hommattu jostain tuolta. The Ramones Live in Germany 78, tämä on jostain tuosta Musiklaaden ohjelmasta otettu. Kaiken lisäksi tässä on kuvassa, niin siinä on Joey, Johnny, Dee Dee ja Tommy. Ja ne, jotka ei bändin historiaa tiedä, niin Tommy Ramonehan ei ollut tässä vaiheessa edes tässä bändissä, eikä tällä keikalla. Joten erittäin hienosti tehty. Ja tämäkään keikka ei ole ihan kokonainen. Tai jotain näitä rahastussysteemeitä. Mutta kuitenkin tällainenkin löytyy. Ja tämä on siis ostettu ihan oikeasta kaupasta. Vaikka tämä ei ole niin periaatteessa ihan virallista julkaisua varmaan nähnytkään. Suomalaisesta kaupasta. Et kannattaa miettiä vähän, että jos haluatte bändejä tukea. Ei kannata aina luottaa siihen, mitä näkee. Sitten löytyy Ramones, We Are Out Of Here. Ja tää on dokkari, missä on paljon biisejä Ramonesin viimeiseltä keikalta 96 vuodelta. Ja sitten tässä on myös mukana CD, ihan vanhan liiton CD. Eli tässä, mistä löytyy sitten, tässä DVD:llä on siis, tässä on haastattelumateriaalia ja paljon kaikkea muuta, ja sitten pätkii vikalta keikalta videoklippejä ja muita. Sitten tästä löytyy niin se virallinen CD-julkaisu tuosta keikasta, jossa on koko keikka olemassa. Toki vaan audiomuodossa, mutta kuitenkin tämä on tämmöinen tuplasysteemi myös. Sitten on Pelle Miljoona, Elä, DVD. Tämä on kuvattu Pelle Miljoona 50VG, kautta on vähän pölyttynyt kai. Tässä käytännössä esiintyy kaikki, voisi sanoa, että melkein kaikki tuohon 2005 vuoteen mennessä olleet kokoonpanot. Tässä on muun muassa Ismo Alanko vetämässä väkivalta- ja päihdeongelman. Ja tässä on tosiaan kaikki All Stars, missä on kaikki soittajat messissä. Eli 1980 ja NUS ja avoimet ovet ja Rockers. Ja sitten on Extroi tosi kivasti messissä. Tämä on hyvä. Jos tykkää Pelle Miljoonasta, niin kannattaa hommata. Tätä voi olla vähän vaikea nykyään löytää myös, tätä DVD:tä, mutta suosittelen. Tämä on ihan hyvä kuvaus kyllä. Sellainen historiallinen. Ja ekstroissa on muun muassa Pöllön haastattelu ja sitten muita. Kannattaa katsoa. Pääpaino tässä DVD:ssä on kuitenkin tuossa keikassa, mutta ekstroissa tosiaan löytyy sitten haastista ja muuta. Sitten löytyy Twin Peaks-boksi. Tämä on tämä Ysäri-sarja, eli ei näistä uusista puhuta 2000-luvun tuotoksista, vaan nimenomaan tuosta vanhan liiton kunnon Twin Peaksista. Ja Definitive Gold Edition. Tämä on sitten sisältää
Tämän näköinen levyjä löytyy. Käytännössä toi ysäri, sitä tehtiin 2 kautta aikoina, niin kaikki jaksot löytyy. Ja sit muistaakseni 1 DVD on pelkästään ekstroille. Ekstroille varattu. Tästä mä en myöskään ehkä kyllä raskin luopuu. Sain tämän aikoinaan joululahjaksi, mä katsoin tämän ihan vitun nopeasti läpi. Mä olin aikoinaan nauhoitellut Twin Peaksia TV:stä, silloin kun sitä tuli X-Filesin jälkeen. Olikohan sitten joku tiistai-päivä, muistaakseni X-Files tuli tiistaina. Ja... oliko se 10:30 tai jotain, ja sitten sen jälkeen joskus uusittiin Twin Peaksiin. Se oli vitun siisti, sitten saada tämä boksi oikeasti kokonaan katsottavaksi. Sitten mennäänkin tähän X-Files-systeemiin. Tästä löytyy kausi 2. Kausi 2. Täällä on joku... mikäs vittu tässä on? Special Features. Tää on tosiaan suomitekstillä tää kausi. Täältä löytyy levyjä tämän verran. Näistä X-Files-DVDistä mä oon valmis luopumaan, jos niistä joku jotain haluaa maksaa. Sitten on The X-Files. Näin muuten ei ole järjestyksessä näköjään nämä X-Files-systeemit. Alkaa antako häiritä. X-Files Usko koetuksella, eli tämä toinen X-Files-leffa. Oliko tämä 2008? 2008, vittu mä muistan nääkin. Ja tämä on siitä jännä, että tästä löytyy niin kuin vielä digitaalinen versio. Eli käytännössä avimuodossa toiselta levyltä leffa, että saa kätevästi kopsata sen koneella. Ei ole ikinä piratismia tehty näin helpoksi kuin tässä. Toi oli mun mielestä erittäin hauska juttu, kun mä itsekin varettelin tohon aikaa vielä aika vitusti. Ei tarvitse vittu edes alkaa itse rippailemaan, kun toisen levyllä on suoraan se, leffa digitaalisesti tai semmoisessa niin koneella toisettavassa muodossa. Joo. Oikein innostaa vittu piraattityyppejä, että joo, laittaa johonkin piratepeihin jako. Voi vittu. Ja sitten on X-Files ensimmäinen tuotantokausi. Tässä ei ole suomitekstejä ollenkaan. Tämä takakansikin on tämmöinen, että tässä on jostain syystä liimattu tämä. Tai ihan virallinen kuitenkin. Tämä on ihan tämmöisissä... mulkaan mitä oikeasti tila loppuu pian. Siis pöydältä, toivottavasti ei puhelimesta. Niin, nämä on ihan tämmöisissä kansissa sitten. Ihan kunnon kansissa. Eli tässä oli kuin epäkausi periaatteessa. Ja tähän niin oikeasti on panostettu tähän vitun boksiin. Että ei ole niin kaikkea lytätty niin pelkästään DVD-nä tämän sisällä, vaan tässä on niin ihan kunnon kannet. Ja jokaisen vitun kanteen on panostettu ihan kunnolla. Tämä hommasin Huutonetistä niihin aikoihin, kun näitä vielä suomitekstillä ei saanut ollenkaan niin täältä. Sitten löytyy kausi 7, X-Filesia jälleen kerran. Näitä mä en ole se enempää varmaan läpi käymään. Sitten löytyy kausi 4, muistaakseni tässä ei ollut suomitekstejä myöskään. Tää on joku jännä julkaisu jostain. Miltäköhän tää sisältä näyttää? Hitto mä en muista ollenkaan. Mä oon kerännyt pölyä tuolla hyllyssä niin pitkään. Saanko mä tätä edes aukastua netistä? Niin tää on tällainen neloskauden julkaisu, että tää aukeaa niinku tällään. Tällään jännästi ja sitten täällä on joku kirjainen messissä myös.
kirjanen messissä myös. Pitää katsoa, että mä nyt vahingossa tässä säätäessä, niin napsauta video pois päältä. Ja pitäisi lähteä nyt tässä vaiheessa sitten. No okei. Vittu, mä menkään nyt tuohon odottaa, niin mä laitan ne sit videon jälkeen kunnon. Sitten löytyy kausi 6. Tää on vähän niin kuin no, muutkin Suomessa julkaistu kaudet. Eli täältä sisältä löytyy ihan perus DVD:t. Sitten on näitä, mitä ei ole Suomessa julkaistu, eli The X-Files Existence. Ja täältä löytyy sitten keräilykortti. Keräilykortti. Ja tosiaan suomitekstejä ei ole näissä. Ja sitten The X-Files, Nothing Important Happened Today. Täällä ei ollut keräilykorttia näköjään messissä. Ja sitten X-Files Providence. Nämä takakannet on siis tällaiset, jos joitain kiinnostaa. Nämä näitä 8 ja 9 kauden yksittäisiä DVD-julkaisuja. Tästä Providencesta löytyy sitten kans niin tämmönen keräilykortti. Ja sitten on tämä The X-Files Dead Alive. Onko täällä joku keräilykortti messissä? Onhan täällä. Jos nää joku ostaa, niin sit tosiaan kyllä keräilykortit ja kaikki muut tilpehöyrit tulee messiin. Ja sitten on The X-Files, The Truth, eli tuo alkuperhäsarjan niin kuin päätösosa, viimeinen jakso, jos näin voisi sanoa. Ja tässä on tosiaan nämä sarjan muut osat, mitkä tosiaan löytyy muut kaikki DVD:nä, siis tämän niin kuin julkaisusarja. Ja joo. Sitten on X-Files kausi 3, ja tää on nyt taas näin perus, mitä mä en jaksa alkaa unboxaamaan se enempää. Suomitekstit löytyy, muistaakseni. Eikö ei muuten löydykään. En mä vittu edes muista näitä. Joo, ei muuten olekaan suomitekstejä tässä. Onkohan mä nyt kuinka paljon muuten valehdellut näissä oikeasti? Tässä ei ollut suomitekstiä. Okei, ei näistä. No joo, joka tapauksessa, niin jos jotain kiinnostaa ostella, niin mä tsekkaan ne sitten tarkemmin kaikki tiedot. Ei tarvi ostaa sikaa säkissä. Ja sitten löytyy tämmönen vitu jännä Piraatti Kiina-julkaisu kausi 6. Ja nyt näette, hei, miten Kiinan poika hoitaa asiat. Kausi 6, ja sitten siinä on tommoset Ching Chong Chong kieltä. Tämä aukeaa, tämä pahvikansi tällainen hienosti, ja DVD:t on täällä. Erittäin, erittäin nätisti. Sisällä tätä mä en edes kehtaa myydä. Mä en todellakaan kehtaa. Ja nämä on niin tulostetun näköisetkin nämä vitun systeemit. Et tässä on niinku Kiinapojan X-Files-boksi. Mä en tiedä, olisiko mun pitänyt itkeä vai nauraa, kun mä huutonetistä tätä aikoinaan hommasi. Tästä tulee hyvä tämmönen helistin, jolla ei muuta keksi. Ja
Ja sitten tässä on kakkoskausi. Kakkoskausi tosiaan. Se on tämmönen ihan perusjulkaisu. Se oli siinä nyt tää DVD-tsekkaus sitten. Nyt sitten se, joka tätä pyysi, niin sai sen. Mulle ei hajukaan mitä vittua kello nyt on. Se on varmaan jotain 23.10, olettaisin näin. Joo, no se on ton verran. Tästä tuli nyt yli tunnin video, sori siitä, mutta joo. Nyt tuli nääkin sit tsekkailtua ja näin edespäin. Mä ehkä siirryn tästä nyt taas omiin hommiin, niin mä haluan niin vitusti saada nää farkut ja muut pois päältä kiristämästä. Mut joo, ei tässä muuta. Mä jatkan nyt tästä eteenpäin ja tosiaan niin katsellaan ensi viikolla sit uudestaan, jos jotain tulee. Mä lähden nyt uppailemaan tätä videoa ja otan vielä pari olutta ja yritän päästä tästä hullun myllystä eroon. Katsellaan. Se on. Morjes.